Mä kerron tänään tarinan. Mä en tule ikinä kertomaan näiden henkilöllisyyttä, keistä mä kerron näitä lapsuus- ja nuoruusajan tapahtumista, läpileikkauksia. Mutta nämä on kaikki monella tapaa merkityksellisiä, väkivaltarikollisia tai muuten häiriökäytöksellä hyvin paljon huomiota niittäneitä henkilöitä, jotka eivät ole koskaan missään tule kertomaan lapsuudestaan. Se on aivan varma. Ja tästä syystä mä kerron heistä tunnistamattomasti, jotta heitä ei tästä syystä loukattaisi tai häirittäisi lisää, mutta mä toivon, että tämä lisää ymmärrystä siihen, miten paljon liikaa on joutunut jokainen rikoksilla oireileva kohtaamaan elämässään. Ja miten paljon hallaa tällaiset ihmiset, jotka hyökkäävät tuntematta heitä, ketä he on sieltä sisältä, estämään heidän päihdekuntoutumisen, rikoskierteistä kuntoutumisen. Ja samoin kun he sanovat, että tämä ihminen ei voi muuttua. Tämä henkilö on muuttunut. Mutta silti tosi moni ihminen karsastaa häntä. Nämä ihmiset tarvitsevat vain hyväksyntää. Ja mä en ymmärrä, että vaikka ne on tehnyt minkälaisia asioita, niin miksi heidän ei vaan anneta olla. Koska jokaisen asian ja teon pohjalla on jotakin, mitä suuri yleisö ei tiedä. Ja näitä ei kerrota näissä terapioissa. Mutta tänään mä kerron tällaisesta, kun lapselta puuttui turva. Tässä podcastissa mä tarkastelen erään miehen elämänviivaa nuoruuden, kehitysteorioiden, syrjäytymisen ja nykyisen näyttöön perustuvan auttamismenetelmien näkökulmasta. Tarinan päähenkilö kasvoi 1970-luvun Suomessa, syntyi yhteiskuntaan, joka oli keskellä valtavaa muutosta. Maaseudulta muutettiin lähiöihin, hyvinvointivaltio oli vasta rakentumassa ja monet nykyiset palvelut, kuten koulupsykologit, traumaterapia tai varhainen perhetyö, olivat vielä vähäisiä tai niitä ei ollut välttämättä lainkaan saatavilla. Mutta samalla tämä on myöskin tarina yhdestä lapsesta. Lapsesta, joka kasvoi kodissa, jossa alkoholi, väkivalta ja pelko kuuluivat jokapäiväiseen elämään. Tarinassa isä oli vaikeasti alkoholisoitunut, hän uhkaili, pahoinpiteli ja terrorisoi perhettään. Yksi lapsuuden voimakkaimmista muistoista oli tilanne, jossa isä jahtasi äitiä ja lapsia kirveen kanssa. Vielä 60 vuotta myöhemmin muisto elää ja herättää voimakkaita tunteita. Lapsi muistaa yhä äidin sanat. Ei hätää. Isä sammuu ennen kuin tulee tänne. Ja niin kävi. Mutta mikään lapsi ei saisi elää tilanteessa, missä turvallisuus riippuu siitä, sammuuko väkivalta ennen vanhempi ajoissa. Mitä tällainen lapsuus tekee lapselle? Kehityspsykologian näkökulmasta lapsi tarvitsee turvallisia ihmissuhteita, ennustettavuutta ja tunnetta siitä, että aikuiset suojelevat häntä. Kun nämä puuttuvat, lapsen hermosto joutuu jatkuvaan valmiustilaan. Pelko ei ole enää hetkellinen tunne, vaan se on olemisen tapa. Tällainen lapsi oppii tarkkailemaan ympäristöään jatkuvasti. Onko isä juonut? Millä tuulella hän on? Tuleeko väkivaltainen ilta? Pitääkö piiloutua? Tämähän ei ole normaalia lapseutta. Se on selviytymistä. Moni trauma- ja kiintymyssuhdetutkija puhuisi tässä tilanteessa pitkäaikaisesta turvattomuudesta, joka vaikuttaa identiteettiin, tunnesäätelyyn ja kykyyn luottaa ihmisiin, mutta silti tämä poika ei ollut väkivaltainen lapsi. Kuvauksen perusteella hän oli herkkä, pelukas ja tunteva lapsi, mutta ympäristö ei antanut tälle herkkyydelle tilaa. Tässä jutussa mä vielä haluaisin, että mietitään, kun mä kerron tätä tarinaa, niin mitä tekee tämmöinen samanlainen henkinen turvattomuus, jos on tämmöinen henkistä väkivaltaa harrastava äiti. Eli ei olekaan päihdepuolen isä, vaan tämä äiti on se, joka harrastaa sitä henkistä väkivaltaa ja esimerkiksi isolla naisporukalla vainoaa yhtä ihmistä
Ja lapsi joutuu elämään siinä, että se kuuntelee, miten se äiti kertoo tarinoita ja satuilee hänelle tuntemattomista ihmisistä jatkuvalla syötöllä puhelimessa ja kirjoittelee siellä netissä tarinoita. Ja isolla porukalla miettii, että mitä hän sitten seuraavaksi tälle keksittäisiin. Niin tämä lapsihan elää aivan samanlaista turvatonta elämää kuin tämä mies. Sillä erolla, että sieltä puuttuu se kirves. Rousseau ja turmeltunut kasvuympäristö, niin Jean-Jacques Rousseau uskoi, että ihminen syntyy lähtökohtaisesti hyvänä. Mäkin uskon tähän. Hänen mukaansa yhteiskunta ja ympäristö voivat vääristää luonnollista kehitystä. Tämän elämäntarinan kohdalla Rousseaun teoria herää tosi vahvasti eloon. Me voidaan kysyä, että oliko ongelma lapsessa vai ympäristössä. Mikään tarinassa ei viittaa siihen, että poika olisi ollut lähtökohtaisesti väkivaltainen tai epäsosiaalinen. Sen sijaan hän kasvoi ympäristössä, jossa väkivalta oli normaalia. Turvaa ei ollut ja pelko se oli jatkuvaa. Rousseaun näkökulmasta lapsen kehitys ei epäonnistunut hänen itsensä vuoksi. Ympäristö petti hänet. Ja samaa voi miettiä esimerkiksi, kuten mä aiemmin sanoin, että jos on tällainen jatkuva juoruilurumpa naisporukalla ympärillä, mitä se tekee lapselle, kun se lapsi joutuu kuuntelemaan sitä vatkaamista. Ellen Key ja lapsen oikeus turvalliseen lapsuuteen. Ellen Key puhui jo yli 100 vuotta sitten lapsen vuosisadasta. Hänen mukaansa yhteiskunnan sivistystä voidaan mitata sillä, kuinka se kohtelee lapsiaan. Key olisi luultavasti pitänyt tätä tarinaa esimerkkinä siitä, miten yhteiskunta epäonnistui suojelemaan lasta. Lapsen elämässä on kuitenkin yksi suojaava tekijä, äiti. Äidistä tuli hänelle turvallisuuden, rakkauden ja hyväksynnän symboli, lähes pyhä hahmo. Kun toinen vanhempi tuotti pelkoa, toisesta tuli turvasatama. Tämä saattaa myös selittää myöhempää taipumusta etsiä parisuhteista idealisoitua ja lähes täydellistä naiskuvaa. Lapsuudessa muodostuneet kiintymyssuhteet seuraavat usein ihmistä läpi koko elämän. Koulussa ja kiusaamisesta ja ulkopuolisuudesta kerrotaan seuraavaksi. Häntä kiusattiin siis tosi kovasti. Kodin ongelmat eivät olleet hänelle ainoa kuormittava tekijä. Poikahan koki myös koulukiusaamista. Lisäksi identiteettiin liittyvät ennakkoluulet lisäsivät kokemusta ulkopuolisuudesta. Koulun olisi pitänyt olla paikka, jossa lapsi saa hengittää, mutta siitä tulikin toinen taistelukenttä. Pitkittynyt kiusaaminen johti lopulta siihen, että poika reagoi väkivaltaisesti ja työnsi taaltan kiusaajan käden läpi. No, kiusaaminen loppui siihen, mutta usein tällaiset tapahtumat nähdään vain yksittäisinä väkivallan tekoina. Mutta ammatillisesta näkökulmasta ammatillinen henkilö on tärkeää kysyä, että mitä tapahtui ennen sitä. Kuinka monta vuotta kiusaamista oli jatkunut? Kuinka monta kertaa apua olisi pitänyt tarjota? Kuinka moni aikuinen näki tilanteen puuttumatta siihen? Ja tätä näkee nykyisinkin tosi paljon. Eli kun nuori tekee sen yhden yksittäisen tai useammankin väkivaltaisen teon tai muun teon, mikä herättää ennakkoasenteita ja ihmetystä, niin ei mietitä, mitä siellä on taustalla, miksi se oireilee niin, vaan keskitytään siihen, että sen lapsen tai nuoren on pakko olla paha ja se ei voi muuttua hyväksi. Ja tämä on ongelma minun mielestäni lasten ja nuorten päihdekuntoutuksessa. Freiret ja koulun vastuu. Celestine Freinet korosti koulua yhteisönä. Hänen mukaansa koulun tehtävä ei ollut vain opettaa, vaan luoda turvallinen ja osallistuva ympäristö. Freinet ei todennäköisesti kysyisi ensiksi, miksi poika käyttäytyi väkivaltaiseksi. Hän kysyisi, miksi yhteisö antoi tilanteen kehittyä siihen pisteeseen. Tämä on tärkeä näkökulma myös nykyisessä koulumaailmassa. Kun lapsi oireilee, meidän pitäisi tutkia myös ympäristöä. Lapsi ei oireile tyhjiöissä.
Et, eikä sitä voi lähteä pelkästään sitä kotia ja perhettä syyttämään. Niin kuin aiemmassakin podcastissa mä kerroin, niin se ongelma voikin olla myös koulu tai muut sosiaaliset suhteet. Se ei ole automaationa koti. Koulu sitten keskeytyi. Peruskoulu jäi kesken. Tämä on yksi elämänviivan merkittävimmistä tämä käännekohdista. Koulutuksen ulkopuolelle jääminen, sehän lisää tutkimusten mukaan riskiä syrjäytymiselle, työttömyydelle, päihdeongelmille, rikollisuudelle ja mielenterveyden häiriöille. Tämähän ei tarkoita, että koulun keskeyttäminen automaattisesti johtaisi ongelmiin, mutta se poistaa yhden tärkeimmistä suojaavista tekijöistä nuoren elämästä. Kun turvallinen koti puuttuu ja koulu jää kesken, nuori joutuu rakentamaan identiteettiään muualla. Ja tässä vaiheessa sitten tämä elämä lähtikin menemään tosi vakavaan suuntaan ja tuli monenlaisia ongelmia. Eli hänellä tuli sitten elämään mukaan testosteroni, huumeet ja sen jälkeen tosi kova kuori. Tarinassa herkkä ja pelokas poika alkoi vähitellen rakentaa ympärilleen tosi kovaa kuorta. Kuntosali, testosteroni, huumeet, katujen maailma. Ulospäin tämä saattoi näyttää voimalta. Sisäisesti kyse saattoi olla yrityksestä paeta haavoittuvuutta, ja todennäköisesti olikin. Moni traumataustainen ihminen oppii, että herkkyys se on vaarallista. Jos herkkyys on johtanut haavoittumiseen, ihminen alkaa rakentaa suojamuureja. Jos lapsi on kokenut voimattomuutta, hän saattaa aikuisena tavoitella voimaa lähes hinnalla millä hyvänsä. Tästä näkökulmasta testosteronin liikakäyttö, päihteet, väkivaltainen elämäntapa eivät välttämättä olleet ongelmien alkuperäinen syy. Ne saattoivat olla seurausta paljon aiemmin alkaneesta selviytymistaistelusta. Freire ja syrjäytyminen. Paulo Freire tarkasteli ihmisten asemaa sorron ja syrjäyttämisen näkökulmasta. Tässä elämän tarinassa voidaan nähdä useita samanaikaisia kuormitustekijöitä. Perheväkivalta, alkoholismi, köyhyys, koulukiusaaminen, etninen tausta, koulutuksen keskeytyminen ja päihteet. Freire olisi kutsunut tätä moninkertaiseksi syrjäytymiseksi. Kysymys ei ollut yhdestä ongelmasta. Kyse oli ongelmien ketjusta. Olisiko nykyinen MDFT auttanut? Tämä on ehkä tarinan tärkein kysymys. MDFT eli monimuotoinen perheterapia perustuu ajatukseen, ettei nuoren ongelmia voida ymmärtää ilman hänen ympäristöään. MDFT ei kysy, mikä nuoressa on vikana, se kysyy, mitä nuoren elämässä tapahtuu. Jos nykyinen MDFT-malli olisi ollut käytössä, perheväkivalta olisi voitu tunnistaa aiemmin. Äiti olisi voinut saada tukea. Isän päihdeongelmaan olisi voitu puuttua. Koulukiusaamiseen olisi puututtu. Koulun keskeyttämistä olisi voitu ehkäistä. Nuorelle olisi voitu tarjota traumaterapiaa. Olisiko koko elämä muuttunut? Sitä emme voi tietää. Mutta riskit, ne olisivat todennäköisesti pienentyneet merkittävästi. Entä jos joku olisi auttanut ajoissa? Tämä on tosi tärkeä ajatusleikki. Mitä jos koulu olisi puuttunut siihen kiusaamiseen ajoissa? Mitä jos lastensuojelu olisi puuttunut väkivaltaan? Mitä jos joku olisi nähnyt pelokkaan pojan sen kovan kuoren takana? Mitä jos hän olisi saanut terapiaa silloin, kun traumat olivat vielä tuoreita? Ehkä peruskoulu olisi tullut käytyä loppuun. Eikä päihteet olisivat olleet tarpeen. Ehkä vankilakierre olisi jäänyt syntymättä. Ehkä hän olisi rakentanut elämänsä toisella tavalla. Tätä ei voida tietää varmasti, mutta ammattilaisina meidän täytyy uskoa siihen, että oikea-aikainen tuki voi muuttaa elämänkulun. Muuten koko auttamistyö menettäisi merkityksensä. Tämä elämän viiva kertoo meille paljon enemmän kuin yhden ihmisen tarinan. Se kertoo siitä, että miten lapsuuden kokemukset voivat heijastua vuosikymmenten päähän. Se kertoo siitä, miten väkivalta, kiusaaminen ja turvattomuus voivat muuttua syrjäytymiseksi,
päihteeksi, rikollisuudeksi ja itsetuhoisuudeksi. Mutta se kertoo myös resilienssistä, siitä, että ihminen pystyy vuosikymmenten jälkeen tarkastelemaan omaa elämäänsä, tunnistamaan kokemuksensa vaikutuksia ja kertomaan niistä ääneen. Rousseaun, Ellen Keyn, Freiren ja Freinetin teoriat johtavat kaikki saman ajatuksen äärelle. Lapsi ei ollut ongelma. Ongelma oli ympäristö, joka ei kyennyt suojelemaan häntä. Ja ehkä tärkein ammatillinen kysymys onkin, kuinka monta samanlaista lasta elää ympärillemme juuri nyt? Ja huomaammeko me heidät ajoissa?